heitä kyytiin. Oi saatana, nyt tuntuu, että oltais ihan paikalla. Ota valuvaa. Saappa kyytiin. Mikä Mikä fiilikset? aika huikea. Jos tää oli sykemittari, niin se oli tuolla jossain. Aivan loistava. Yes, nyt on ihan... Voi ei! Mä pelotti niin paljon. Se on ihan normaali, niin ne kaikki muutkin. Voi ei. Nyt on vielä paremmat. Mahtavaa! Yeah! Tää oli oikein mahtavaa. Loistavaa! No, ymmärrän tätä harrastusta. Haluatko sä, että tää jäs perien touhuun? Ei tää oikeesti edes perjantai. What a present, my friend. Kiva. Ja. Kiroilla niin muutkin voi mennä. No niin, nyt vähän jarru. Joo, ja kädet ylös. Aavet on. Yeah! Sehän meni hienosti. Sehän meni hienosti. Mä osasin kaiken. Kyllä. Hyvä. Aivan mieletön. Siis ehdottomasti siis makein kokemus, mitä on niinku ikäelämässä ollut. Aivan sairaan ihanaa. Kiitoksia, oli ihan Ihan sikkihauska. älyttömän ihanaa. Aivan mieletön juttu. Nyt sä oot irti sieltä. Kiljuiksa. No mä huusin, musta sitä ääntäkään ei lähtenyt, kun Niin kun on vaan vapaassa suun, niin se vaan pakkaa. tunne, kun siis putoo sieltä, niin siis se on ihan käsittämätön, mutta sit se niinku tavallaan se pudotuksen tunne, se yhtäkkiä häviää, sit se vaan leijut Niin no, ja sit kun siinä on muita vierellä, niin sit se on semmoista lentämistä. käsittämätön. Onnittelut. Kiitoksia, tää oli ihanaa. Superia. No niin, taisi olla tyytyväinen hyppäjä taas tällä kertaa, että nyt seuraava sieltä takarivistä tulee sitten tänne seuraavalle. Tervetuloa. Loistavaa. Oi. Tosta